Okei. Mistä me puhumme tänään? Ihan miten sä haluat. Okei. Joo. Joo. Kata tämä. Mikä paikka? Ja. Mikä paikka? Hotelli. Hotelli. Niin, joo, iso hotelli. Iso hotelli, kyllä. Onko se Suomessa? Joo, voi olla Suomessa hotelli. Mitä sä teet hotellissa? Mitä sä teet esimerkiksi kaksi yötä? Sanoilla on töitä, jos sanoilla on siellä, tai voisi vuokraa 2 yötä. Siellä, jos sinulla on töitä esimerkiksi Helsingissä, jos asut Tampereella. Joo, okei. Okay. Niin. Sä voit tehdä töitä hotellissa, joo. Kyllä. Mutta no. Kato, ehkä 2 yötä tai 5 yötä tai 2 viikkoa ehkä. Jos sinulla on pitkä loma. Miksi hotellissa? Joo, pitkä loma kyllä. Niin. Okei, okay. No niin, mä kirjoitan. Mä kirjoitan nyt tämä sana, kato, yöpyö. Mitä se tarkoittaa, yöpyö? Huomenta. Huomenta. Yöpyö. Leila, huomenta. Mitä tämä sana tarkoittaa, yöpyö? Yöpyö hotellissa, eli mitä? Ei tehdä töitä. Yö. Eli mitä sä teet hotellissa? Nukkuma. Kyllä. Hyvä. Joo. Nukkua. Olla yötä hotellissa. Kyllä. Kiitos, Moha. Joo. Olla yötä. Nukkua. Kyllä. Fahrettin, onko okei? Okay? Fahrettin. Joo, kyllä. Joo, yöpyö. Mitä minä teen? Mitä mä teen hotellissa? Mitä? Yöpyö. Mitä mä teen hotellissa? Minä teen yöpyö. Joo. Leila, apua. Mitä mä teen hotellissa? Nukkuu. Joo, tämä sana. Minä. Minä. Nukun. Tämä sana, yöpyö. Ehkä en yksi yö. Joo, okei. Okay. Joo, mä yövyn. Yöpyö, mä yövyn. Okei. Okay. Joo, mä yövyn. Yövyn missä? Hotellissa. Hyvä. Hotellissa. Kuinka pitkään? Se riippuu 3 päivää tai 2 päivää. Esimerkiksi? Joo. Yö. Yö. Tai 2. Okay. No joo. Joo. Annetaan olla vaikka 2. 2 mitä? 2 yötä. Hyvä. Joo. Mitä mä teen? Mä yövyn hotellissa 2 yötä. Joo. Sano, Moha. Sano. Mä? Minä yövyn hotellissa 2 yötä. Joo, kyllä. Kyllä. Tai mä ennen. Before. Ennen. Mitä mä tein? Mä yösin ehkä. Yövyin. No, imperfekti, joo. Kyllä, joo. Niin. Mä yövyin. Missä? Hotellissa sama. Hotellissa. Niin, hotellissa. Joo. No, vaikka 3 yötä. Joo. Okei. Okay. Fahrettin. Joo. Fahrettin, tämä yövyn nyt tai huomenna ensi viikolla. Ja tämä... Ennen. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Mä yövyin hotellissa. Yövyin, joo. Tai yövyin ennen. Before. Joo. Yeah. Hyvä.
No, Fahrettin, kuinka usein, how often, kuinka usein sä yövyt hotellissa? How can I say? often, two yes, times a year. Yes. Yeah. Many times. Okay. Yes. Monta kertaa. Vuodessa. In a year. No niin. Koska maamatka business matka ja. No niin. Työmatka. Työmatka. No niin. Monta kertaa. Ja. Monta vuotta. Kertaa vuodessa. In vuodessa. A year. Joo, yeah. Vuodessa. Kyllä. Koska sä teet työmatkaa ja sä oot työmatkalla. Yeah. Joo, työmatka. Kyllä. Okei, okay. Hyvä. Hyvä, hyvä. Sitten viipyä. Vielä yksi sana. Viipyä, kato. Viipyä. Mm-hmm. Mitä mä teen hotellissa? Viipyä. To stay. Stay. No. Joo. Mä to odotan. Stay. Viipyä. Odotan tai? Ei. To olla hotellissa. No, mä olen hotellissa. To stay. Joo. Olla hotellissa. Viipyä. Sorry? Mä pysyn hotellissa. Kyllä. Kyllä, joo. Mä pysyn siellä, joo. Mä joo. Olen siellä hotellissa, okay. Joo. Mitä minä teen, jos yöpyä, yövyn, viipyä? Mitä minä teen? Viivyn. Linda, kiitos, kyllä. Mä viivyn hotellissa. Joo, mä viivyn hotellissa. Linda, kuinka pitkän, kuinka kauan? Ehkä kaksi yötä. Joo, vaikka kaksi yötä. Joo, mä viivyn hotellissa kaksi yötä. Joo, eli olla siellä. Englanniksi to stay. Mä viivyn. Ennen, Linda, ei nyt. Mitä mä tein hotellissa? Linda? Viivyin, kyllä. Jep. Mä viivyin. Milloin viimeksi? When last time? Milloin viimeksi sä viivyit hotellissa? Pitkä aikaa sitten korona takia. Joo. En matkusta enää, ehkä vuoden sitten. Joo, kauan sitten, long time ago, kauan sitten, ehkä, maybe, ehkä vuosi sitten, one year ago. Ei vuoden sitten. Ei, okei. Okay. Ei vuoden sitten. Joo, kaksi vuotta sitten. Onko vuoden sitten oikein? Tai ei, yksi vuosi. Vuosi sitten. Okay. Vuosi okay, sitten kyllä. On oikein, joo. Okay, ehkä kyllä. Yksi vuosi sitten, joo. Mm. Miksi yksi vuosi? Miksi? Koska sitten. Sitten sana, joo. Vuosi sitten. Ei vuoden, ei. Okei. Okay. Ei, kyllä. Eli sitten, okei, okay, vuosi, one year ago, vuosi, okay. Vuosi sitten. Mm. No niin, hyvä. Okei, okay, koska korona, joo, mä en matkusta, I don't travel, koska korona, kyllä. Kiitos, Fahrettin ja ketkä kaikki on täällä, yeah. Nara ja Raha. Ja Leila, onko okei? Okay? Joo, okei. Okay. On yöpyö, viipyö. Onko uusi sana tämä?
Joo. Is it a new word for you? Joo. Joo. Okei, okay. Entä tämä? Yö. Joo, kaksi uutta sanaa. No niin. Hyvä. Nyt harjoitellaan. Let's practice. Harjoitellaan. Ai jaa, ei vielä, ootapa. Nyt kato. Tämä. Mikä tämä on? Mikä paikka? Olohuoneessa. Hotellissa. Hotellissa. Huone. Se on huone. Joo, hotellissa. Hotellihuone. Hotellihuone. Okei. Okay. Mikä tämä on? Thank you. Kuinka monta sänkyä tässä huoneessa on? Kaksi. Joo. Mm. Eli millainen hotellihuone tämä on? Kahden sänkyä huone. Joo. Pieni hetki. Eli mikä on huoneen nimi? Millainen huone tämä on, jos kaksi sänkyä? Kaksi. Kahden henkilön huone. Hyvä. Joo. Kahden henken huone. Joo. Kahden, kaksi ihmistä. Raha ja Leila. Esimerkiksi kaksi. Joo. Kahden henken huone. Tämä on. Kyllä. No entä sitten tämä? Kuinka monta sänkyä? Kolme. Joo, yksi, kaksi, kolme. No niin. Joo. Mikä on huoneen nimi? Kolme. Ehkä perhehuone. Voi olla, joo, perhehuone tai kolmen henkilön huone, kyllä, tai perhehuone, kyllä. Kolmen henken huone tai perhehuone. Isä, äiti ja lapsi. Kyllä. Onko sulla lapsia, Maha? Ei. Ei ole vielä. Joo. Perhehuone. Mulla on kolme. Huomenna mun tyttö, vanhin tyttö, täyttää 16 vuotta. Onneksi 16 vuotta, joo. No niin. Kyllä. Okei. No entäs tässä huoneessa? Kuinka monta sänkyä? Yksi. Vain yksi. Joo. No millainen huone tämä on? Ei kolmen, ei kahden. Yhden. Linda, kiitos. Kyllä, yksi. Joo, yhden. Mitä yhden? Henkilön. Hengen huone. Hengen huone. Joo, kyllä. No, minkälaisen huoneen sä haluaisit, Linda? Tämän vai tämän? En se riippuu Tinan nesta. Jos olen yksi, en siis yhden hengen huone on hyvä minulle. Okei. Onko sulla perhe? Joo, mutta jos matkustaa mieheni kanssa, sitten kahden hengen huone. Joo, sinä ja mies, kyllä. Okei, onko sulla lapsia? Ei vielä. Ei vielä, joo. No niin, eli sulle sopii tämä, jos sä olet yksin, tai tämä, jos teitä on kaksi, sinä joo. ja mies. Kyllä, okei. No entä Fahrettin? Kiitos, Linda. Fahrettin. Joo. Mikä huone on hyvä sulle? Tämä vai tämä? Perheen huone. Okei. Hyvä. Se on hyvä. Perhehuone. Miksi?
minun perhe iso. Joo. Kuinka monta lasta sulla on? 4 lasta. No niin, okei. Okay. Eli sä tarvit ison perhehuoneen. No joo. Niin, kyllä. Joo. No. 5. Teitä on 5. 5. Ei kun ootapa, 6. 6, joo. Sori, 6. Joo. Kyllä. Ja kun sinä soitat esimerkiksi... Kaikki huone, minä haluan. Kaikki huone, no niin, 4, kyllä. 4, 2, 1. Kyllä. Ja kun sinä soitat, sinä puhut meitä on 6. There are 6 of us. Joo, meitä on 6. Meitä on 6. Joo. Okei. Okay. What mean meitä? Me, we, but englanniksi there are 6 of us. Okei. Okay. Yes, there are 6 of us. Joo, meitä okay. on 6. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. No niin, ja nyt me harjoitellaan. Nyt, let's practice. Harjoitellaan. Vaikka soitat ja puhut hotellivirkailijan kanssa. Mitä sä puhut? Moha, joo. Haluatko puhua? Ole hyvä. Yes, joo. Mä haluaisin vaukraa hotellissa jotain. Varata. Joo. Joo. Eli ensimmäinen moi. Hei. Moi. Mä haluaisin 2 yötä hotellissa. Anteeksi, mikä sun nimi on? Moha. Täällä, jo, kun sinä soitat. Moi, täällä on. Tää, moi, täällä on Moha. Joo, ja sukunimi. Okay. Joo, plus sukunimi, kyllä. Joo, Ibrahim. Okei, okay. Niin. Miten se kirjoitetaan? I-M. No niin. Joo. Täällä on Moha Ibrahim. Okei. Okay. Miksi soitat? Haluaisin 2 yötä hotellissa. Ja... Haluaisin... Siis mitä? Haluaisin... Viipyä vai? Viipyä, joo. Joo. 2 henkilöä. Joo, haluaisin viipyä teidän hotellissa. Joo. 2 henkilöä. 2 henkilöä, okei. Okay. Eli haluaisin varata. Joo. Ei vuokrata, varata. Varataan, joo. 2 henkilön huoneen. Joo. Joo. Haluaisin viipyä teidän hotellissa esimerkiksi ensi viikolla. Joo, ensi viikolla maanantaina esimerkiksi. Joo, ensi viikolla. Eli joo, ja kuinka monta yötä? 3. No niin. Joo. Me tulemme tai me tullaan. We will come. Joo. Joo. Me tullaan maanantaina. Aamupäivällä, okei. Okay. Joo. Joo. Ja ollaan. And we will be there. Ja ollaan siellä 3 yötä. Joo. Okei. Se on hyvä, kyllä. On hyvä. Kiitos. Voitko lukea nyt tämän koko tekstin? Joo. Moi, täällä on Moha Ibrahim. Haluaisin viipyä. Joo. Tehdään hotelli tähän
tehdään hotellissa. Ensi viikolla me tullaan maanantaina aamupäivällä ja ollaan siellä 3 yötä. Haluaisin varata 2 henken huomen. Joo. Ehkä on hyvä sanoa, että me vaimoni kanssa. Kyllä. Joo. Me vaimoni kanssa tullaan maanantaina. Joo. Kyllä. Joo. Me tänne mä kirjoitan me vaimoni kanssa. With my wife. Me vaimoni kanssa tullaan. Joo. Kyllä. Okei. Hyvä. Kiitos. Fahrettin. Joo. Joo. Nyt soita ja varaa hotellihuone. Moi. Täällä on Fahrettin Kaliskan. Pieni hetki. Täällä on Fahrettin. Joo. Mikä oli se sukunimi? Kaliskan. Ja. Kaliskan. Kaliskan. Yeah. Okei. Okay. Joo. Mä haluan varata. Hyvä. Varata hotelli. Joo. Huone, hotellihuone. Joo, 1 henken, 2 tai perhehuoneen. Joo. Mä haluan varata perhehuone. Joo, perhehuoneen. Okei. Okay. Perhehuoneen. Yeah. Perhehuoneen. Joo. Kuinka monta, okay. Anteeksi, teitä on? Kuinka monta? 5, 6? 4. Okei. Joo. Ei koko perhe. Ei. Ei koko not perhe. Over. No ja, niin. Ja. Meitä. Pieni lasta. Okei. Okay. Joo. Pienten lasten kanssa, kyllä. Ja. Meitä on 4. Joo. Kyllä. Joo. Joo. Milloin te tulette? Joo. When? Milloin te tulette? Ensi viikonloppu. Joo, ensi. Next. Ensi. Yes. Okei. Okay. Me tullaan ensi viikon loppuna. Mä tulen lauantaina. Okei. Okay. Ensi viikon lauantaina aamulla. Aamulla, joo. Joo. Okei. Okay. 2 yötä. Okei, okay. 2 yöksi. Joo. Пожалуйста. Anteeksi, kuka siellä nara? Он ремонт чтоб не делает, замену батареи. No niin, nyt. Sorry, Fahrettin. Joo. 2 yöksi, okei. Okay. Joo. Hyvä. No niin, kuinka monta lasta? Kuinka monta lasta on mukana, lapsi? 2? 2. Okei. Okay. 2 lasta. Joo, joo. Me vaimon ja 2 lasta. No niin. Me vaimon kanssa ja 2 lasta tulee. Joo. 2 aikuista ja 2 lasta. Lasta. Joo. Kyllä. 2 adults and 2 kids. Every time can we use it for lasta for because yes, every time when more than one. Yes, it's not lasten. Lasten. Lasten, no. It means like kids, esimerkiksi mitä? Kids, toys. Whose toys? Ah, okay. Sitten yeah. Lasten, joo. Lasten. Kyllä. 3 lasta, 4 lasta. Every 4 lasta, 3 lasta, joo. Kyllä. Okay. Joo. Yeah. Mutta 1 lapsi. Lapsi, joo. 1 lapsi, 2 lasta, 4 lasta, joo. Joo, kiitos. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. No niin. Ja esimerkiksi Leila, ole hyvä. Ja. Joo. Moi. Moi. Täällä miten voin Leila auttaa? Anteeksi, täällä? Tää on Leila. Joo, Leila. Mikä olisi sinun sukunimi?
Daher. Voi voi. Mitä se kirjoitetaan? Vaikea. De. Joo. No niin, nyt. Kiitos. Anteeksi. Kyllä. Eli D-E-H-I-R. Okay. No niin, kiitoksia. Okei, okay. Hyvä. Miten mä voin auttaa nyt? No, mä haluaisin varattu. Varata. Varata. Mitä? Tämäkona hotelli. Joo. Yhden hengen huoneen, kahden, kaksi, kahden vai? Yhden. Okei. Okay. Joo. Yhden hengen huoneen. Joo. Kyllä. Mä haluaisin yksi viikko. Ahaa. Eli te tulette yhdeksi viikoksi. Joo. Ja. Joo. Me. Tai, sä oot yksin. Ja. Sä oot yksin. Mä, mitä mä tulen? Tulen yhdeksän viikko. Yhdeksi viikoksi. Yhdeksi joo. Viikoksi. For one week. Yhdeksi ja. Viikoksi. Joo. Hyvä. Minä kysymin enää. Hotellissa onko enää uima? Aha, onko uima allas? Joo, onko uima allas? Joo, okei. Okay. Onko teillä? Teillä. Tai onko hotellissa, onko teillä? Joo. Mm-hmm. Onko teillä mitä? Uimahallissa ja sono. Joo, ei uimahalli, ei uima-allas. Okei, okay, uima-alla. Kyllä. Joo, onko teillä uima-allas hotellissa? Miksi, Leila? Miksi uima-allas? Joo, koska mä haluaisin en uida. No niin, sä tykkäät uida. Joo. Joo, tykkään uida. Haluan rentoutua. I want to relax. Joo. Joo, kyllä. Okei. Okay. Koska kun tulee lomalla. Joo, joo. Hyvä. On meillä uima-allas. Joo. Ja yksi yö maksaa 150 €. Sopiiko se? Joo, sopii, kun on helppo. Joo, sopii. Kyllä. No hotelle on vähän kallis kyllä Suomessa. Se riippuu, depends on hotel. Se riippuu hotellista, mutta hyvä hotelli on kallis. Joo, onko kysymys? Onko makuuhuoneessa, onko parvekkeelle? Koska mä haluan istua parvekkeellessä. No niin, joo. Haluaisin huoneen parvekkeella. Parvekkeella. Joo. Parveke, fahrittin balkoni. Yeah. I would like to have a room with a balcony. Anteeksi, mä en puhu paljon englantia. Sorry, I don't speak that much English. Okei. Okay. Haluaisin huoneen parvekkeella. Joo. Kiitos, Leila. Hyvä. No niin, mitä sitten? Nyt sä olet hotellissa. Joo. Nyt sä olet hotellissa. Mikä paikka? Mikä paikka? Toimisto. Reception. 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 Joo. Vastaanotto. Vastaanotto. Kyllä. Respa. Respa. Respa.
Fahrettin, joo, respa. Yeah. Respa. Se on respa, reception, respa. Joo. Missä mä olen? Missä mä olen nyt? Missä? Respa. Missä? Respassa. Joo. Mä oon respassa nyt. Hyvä. Mä oon respassa nyt. Joo. Mitä mä puhun? It's kaksi o on right. Yes, it's a short way for olen. Olen. Mä on. Minä mä olen. On. Joo, mä on. Mä yes, on. Okay. We will have it on Monday, Fahrettin. Don't worry, please. Oh, okay. no, Monday, wait. Tiistai. Tuesday. Joo. Okay. Joo, olen. Minä olen. I am. Mä on respassa nyt. Okei. Okay. Kyllä, minä olen. Mä on spoken language. Yes, puhekieltä. Joo. Mitä mä puhun? Mitä mä puhun? Mä tulin hotelliin ja mitä mä puhun virkailijalle? Joo. Tämä. Joo? Voiko mä aloita? Moha? Joo. Moi, täällä on Muhammed Ibrahim. Mä varasin ajan viime viikolla. Ei ajan. Aika. Oh. Ei aika. Vara. Pieni hetki. Varattu. Varattu. Mulla on. Mulla on varattu. Ei aika. Ei aika. Mikä? Mikä varattu? Ei aika. Varattu huone. Hotellissa. Huone. Huone. Mm. Joo. No niin. Hei. Mulla on. Mitä? Mulla varattu. On. Varos. Huone. Varattu. Varattu. Joo. Mulla on huone varattu nimellä. Nimi. Sun nimi. Sukunimi. Joo, Ibrahim. Joo. Nimellä. Ibrahim. Joo. Joo. No niin. Hei, mulla on huone varattu. Ja sitten terveyskeskuksessa sulla on aika varattu. Joo. Mutta hotellissa sulla on huone varattu. Ei aika. Fahrettin, mitä? Ei, okei. Okay. Ei mitä. Okei, okay. Hyvä. No niin. Lue nyt, Moha. Lue. Joo. Hei. Mitä tapahtuu? Hei. Mulla on huone varattu. Nimellä? Nimellä Ibrahim. Aha, okei. Okay. Tsekataan, tarkistetaan. Kyllä. Joo, eli te viivytte täällä vaimosi kanssa 2 yötä, niinkö? Joo. Joo, no hyvä. Tässä on avain. Mä vastasin vähän väärin äsken, Esa. Anteeksi. Ei se mitään. Ei se mitään. Ei mitään, anteeksi. No niin. Hyvä. Okei. Okay. No mitäs Leila? Mitä Leila sä sanot respassa? Respassa? Mitä puhut? Joo. Mitä sä puhut respassa? Sano, mä haluaisin varattu aika. Ei parattu. On valmis, Leila. Valmis. Sinulla on internetistä, puhelimella internetistä sinä varasit huoneen. Ja nyt sä olet respassa, kato, hotellissa. Okay. Mitä puhut? Hei, mulla on. Oh, hei, mulla on Leila. Hei. Mulla on huone varattu. Okei, hei, mulla on varattu huone, 1 huone. Tämä numero esimerkiksi 40. Joo, yhden hengen huone. Joo. Joo, mulla on yhden hengen huone varattu nimellä. Mikä sun sukunimi on? Dahir. Joo. T
T-E-H-I-R. Onko tämä? Joo. Joo, no niin. Nyt. Joo. Vain tämä, Leila. Okay. Puhutko englantia, Leila? A little bit. Yes. You don't... anteeksi opettaja, mä kerron somaliaksi odotan. Okay. Leila, internetka on hakassa kapsate ballantia, kussa me senis hotelki ina imato. Safarki ja soogashi hotelka imate, reception kamerka imate, wa ina ushiiktid ina hotelka kasso booking reisatai internetka. Mä fänti? Joo. Kyllä. Kyllä. Kyllä, kiitos. Joo, hyvä. Eli vain tämä yksi lause, one sentence, vain tämä, ja se on hyvä. Joo. Mulla on huone varattu nimellä sinun nimi. Joo, hyvä. Okay. Kyllä. Ja terveyskeskuksessa, lääkäri, terveyskeskuksessa sinä puhut, mulla on aika varattu. Kyllä, mä olen ihan sama. Joo, joo. Kyllä. Joo. Kyllä. Nyt mä huomasin, joo. Totta kai. No niin. Joo. Ja hotellissa joo. Huone varattu. Kyllä, jossain kanssa. Joo. Tai, joo. Mutta hotelli on eri asia. Kyllä. Joo. Joo. No niin, ja siinä kaikki. Toivottavasti olet oppinut vähän uutta. Yeah. I hope you have learned something new today. Kiitoksia. Joo. Ja nähdään ensi viikolla. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Kiitos. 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 Moi moi. Moi moi. Moi.